Weekend vlogi, jee! Weekend. Annan teille vastauksen. Kysymyksessä on Lake Ontario. Nyt ollaan Niagara Fallsilla. Täällä on tällaista. Täällä on tosi siistin näköistä. Äsken oli upean näköisiä sellaisia omakotitaloja, kun sellaisia jenkkileffataloja. Se oli aika siisti. Pian nähdään isot kosket. Täällä ollaan. Ihan sairasta. Se tulee pientä perspektiiviä, jos mä saan tarkennettua tonne, niin sanoo, että ihmisiä näkyy. Niitä ihmisiä ei edes näyttäis kunnolla. Mutta on jo aika iso. Uimassa oli ilmasta. Ja nyt tultiin tähän ulos. Ja tuolla menee peli. Ja tuolla näkyy toi torni. Tää on ihan hullun siistiä. Nää on tosi kauniit maisemat. Weekend vlogi, jee!